Aluksi musta kyllä jo tuntui siltä, että ihmiset katsoo mun kävelytyylin takia mua kieroon. Mutta mä oon jo tottunut siihen, että mä annan niiden olla ihan omassa arvossa. Mun vamma on sairaalassa ja kaikissa paikoissa luokiteltu vaikeasti. Et mä olisin vielä vaikeasti vammaisempi. Niin se on ollut vähän semmonen, että ihmiset ottaa vähän siitä harhaluuloja. Että mä olisin vielä vammaisempi, mitä mä oikeasti oon. Jotkut kaverit on vähän ihmeissään, kun mulla on apuja. Niin kuin avustajat ja nää on kaupassa apuna. Miksi mä en pärjää yksin? No se on ihan tämän liikkumisen takia. Ja se, että kun mä en pysty kantamaan mitään painavaa. No olihan se aika kivikkoinen tie. Pari asuntoa käytiin katsomassa. Mutta kun mulle on tärkeää, että talossa on hissi. Että rajattiin pois ne, missä ei ollut hissiä. Ja kyllä mä oon erittäin onnellinen, että mun äiti ja mun aspotyöntekijä oli niin sinnikkäitä, että ne löysi mulle tämän. Tää on kyllä lottavoitto mulle. Vammaiset on naapureina ehkä kaikista ihanempia ihmisiä, joita voi edes kuvitella saavan naapureiksi. Ainakin mä oon täällä talossa saanut hirveän hyvää palautetta, että musta ei paljon ääntä tuu, eikä tuu mitään häiriöntekijöitä. Että kaikki on mennyt mä saan pelkkää hyvää palautetta. Liikenneyhteydet on ihan huikeat keskustaan ja joka puolelle kaupunkia pääsee kulkee. Tukiasunnossa on parasta oma rauha ja se, että pääsee itsenäistymään. Ja mä en kyllä enää haluakaan äitin nurkkiin. Ne neliöt siellä alkaa käydä vähän liian ahtaaksi. Mä vedän lievävammaisille MMC, HC ja CP-vammaisille tämmöistä kurssia tai tämmöistä ryhmää. Käydään ihan näitä arjen asioita läpi, että missä jokainen tarvitsee apua. Ja jos on jollakin semmoinen, missä on saanut apua, mutta muut ei tiedä, niin halutaan, että tuodaan semmoinen asia esille, että kerrotaan sitten kaikille, että tämmöisiäkin mahdollisuuksia on. Se on vertaistukiryhmä. Kyllä me kavereitten kanssa käydään humputteleekin välillä. Erityisesti Vapiano ja Amarillo on yhden kaverin kanssa meidän lempparipaikkoja. Ne on esteettömiä. Mullakin kävely on kumminkin haasteellista. Niin se on tärkeää. Ja noi on ainoat Helsingin baarit, jotka on enää esteettömiä. Mun kaveri voitti NRI:n aamupalakilpailun. Laittoi mulle viestiä, että haluatko lähteä NRI:lle aamupalalle feat. Antti Tuisku. No munhan ei tarvinnut kyllä hetkeäkään miettiä sitä, että lähdenkö mä sinne. Mä olin aivan silleen, että lähen. No me mentiin sitten sinne, mua jännitti ihan sikana. Ja se oli ehkä elämäni yksi parhaimpia kokemuksia. Heti jos sanotaan sana Antti, niin mä oon heti ensimmäisen siellä silleen, että Antti, voi herraje.
Ja varsinkin, kun mut on leikattu 12 kertaa, niin heti kun saa antimusan korville kivut siihen, niin kivut unohtuu siihen heti. Rakkaus merkitsee mulle ainakin tietynlaista turvallisuuden tunnetta. Ja sitten, että sulla on koko ajan vierellä ihminen, joka ymmärtää sua paremmin kuin kukaan muu. Ja ymmärtää sellaisena kuin on, ettei tarvitse niinku esittää mitään niin sanottua roolia. Heinäkuun 30.2000 tavattiin ensimmäisen kerran. Eli nyt tulee ihan muutaman viikon päästä niin 13 vuotta. Ja 2 vuotta naimisissa. Meitä jopa puhutellaan jossain tilanteessa pariskuntana. Se on mun mielestä niin kuin iso asia. Se tuntuu vaan itsestä niin kuin hyvältä, että joku on niin kuin tavallaan tietoinen siitä, että me ollaan niin kuin pariskuntaa. Me ollaan tavattu Lahden kuntoutuskeskuksessa vuonna 2000. Siinä vietettiin monena iltana pitkät keskustelut. Vaikea muistaa ihan kaikkea, mitä tapahtui, mutta se vaan oli mun kohdalta ainakin niin kuin kertalaakin ja vainaa. Jos ei olisi ikinä mahdollisuutta ollut niin kuin mennä, niin todennäköisesti asuisin vielä vanhempien helmoissa niin sanotusti. Kyllä niin kuin jokaiselle se mahdollisuus pitäisi suoda. Asuu ne sitten yksin tai pariskuntana tai ihan miten vaan, niin jokaiselle pitää se mahdollisuus tuoda, että he saa sen kokea sen yksin olemisen ja pääsevät tekemään sitä, mitä ne itse haluavat. No mä toivoisin, että tukiasuminen olisi sellaista, että siellä todella kunnioitettaisiin sitä mun itsemääräämisoikeutta. Että niin kun siellä ei kukaan vieras ihminen sanele, mitä pitää tehdä ja kuinka tehdään ja suurin piirtein mitä syödään ja mitä ei. Vaan sitä pitää kunnioittaa ja mä haluaisin, että mua kohdellaan niin kuin ihan ketä muutakin aikuista ihmistä tahansa. No mulla on nyt tavallaan niinku 3 ammattia, tai siis niinku kolme koulutusta. Ensimmäinen oli 90-luvun alkupuolella, 80-luvun loppupuolella. Mä kävin tommosen toimistoalan koulutuksen, mutta sitä hommaa mä en ole tehnyt päivääkään. Sitten seuraava koulutus oli 2003-2004 tuossa siinä vaihteessa niin tämmöinen turvallisuusalan koulutus. Sitä ammattia mä harrastin tai niin kuin tein 1,5 vuotta. Ja nyt on sitten merkonomikoulutus menossa. Itse asiassa viimeinen vuosi alkaa ensi syksynä. 2014 toukokuussa pitäisi olla niin kuin valmis merkonomi. Mä valmistuin merkonomiksi 2011. Aika paljon ne on niissäkin työnantajilla ennakkoluuloja, että se vaatii työnantajalta kauheasti, jos liikuntarajoitteinen tulee töihin. Mulla menee nyt, kun mä opiskelen enkä ole töissä tällä hetkellä, niin melko paljon menee aikaa kotitöihin. Ja sitten mä käyn 1-2 kertaa viikossa kuntosalilla ja sitten on fysioterapia. Mä käyn aika usein musiikkikeikoilla, ravintoloissa ja sitten isommissa konserteissa. Mä oon ollut katsomassa Kaija K:ta yhteensä reilut 160 kertaa. Mulla on kans tuo musiikki semmonen henki ja elämä. Niin kuin se tuo sitä omaa niin kuin tällaista rauhaa. Mutta mulla on taas tuo metallimusiikki on vähän sellainen, mikä sytyttää meikäläisen. Mulla on muutamia kavereita, jotka soittaa eri tyylisissä bändeissä, niin on tullut niitäkin käytyä katsomassa. Sitten. Ja noilla ravintolakeikoilla toivoisin muilta ihmisiltä, jotka kävelee, niin vähän ymmärrystä siinä, että jos mun edessä seisoo joku, niin mä en näe takaa. Mutta jos mun taakse tulee seisomaan, niin mun takaa näkee varmasti. Ihmiset kysyy tällaisia asioita, että pelaako mun niin kun ajatusmaailma, kun mä istun tuolissa, että miten se toimii, että onko siellä jotakin vikaa niin sanotusti.
Mun mielestä on aivan älytöntä, kun jotkut ajattelee, että mä tykkään kauheasti siitä, jos vai vieraat ihmiset tulee silittelemään päästä tai ottaa kädestä. Kun ei mua tarvitse silittää. Niin mulle ainakin välillä tulee, kun joku tulee silittämään päästä, että voi. Niin tulee semmoinen olo, että niinku koiraa silittäisi. Että mä oon sanonutkin aika monella ihmisellä, että kuule mä en oo mikään koira. Että mä oon ihminen siinä, missä sinäkin. Aina me soiteltiin toisille ja käytiin aina kylässä. Niin. Kun tuli juhannuksena veljensä toi, niin meidän äiti ihmetteli, että kuka sulhasmies sieltä tullut, kun hänellä hieno puku, semmonen tumma puku oli päällä ja hienot kengät ja ravaatit ja kaikki. Niin, muistat se itse? Muista. Litsu teki aina kotona pullataikinat. Niin, pullataikinat. Käymässä. Vaniliinisokeri. Entäs tätä leivi? Joo, ei kun se, tääkin on ruokasooda. Onko? On. Kaikki. Kaik on. Just se tossa. Joo. Nyt se on. No niin, minä voin sekoittaa sitä sillä aikaa. Laitat siihen uunin 225. Joo. Niin, sit siihen voit sekoittaa. Tästä nyt hyvää. Hei, pannukakku. Minun kotona oli hääjuhla. Niin ja siellä Parikkalan aika Saaren kirkossa meidät vihittiinkin. Se on upea kirkko. Tuossa tien toisella puolella meille se hommassa, Tuomisen Leena. Tuomisen Leena hommassa. Niin meille tuon niin asunnoksi tuon. Niin ja Tuomisen Leena sanoi, että voitte asuttaa se loppuiän, mutta eihän me tiestykään siihen. Ne sanoo, että se niin, tulee putkiremontti. Ei ole vieläkään mitään putkiremonttia. Niin. Tämä piti lähteä pois siitä vaan muuttoon. Niin. Eihän siihen vieläkään mitään putkiremonttia tullut. Niin. Minusta tuntuu kivalta sun kanssa asua. Se vaan ihana mies kyllä. No se vie kaiken aina kompostit ja roskikset ja kaikkea mitä vaan. Kyllä kun on kiva aviomies ja sitten pojan saanut. Niin. Se oli kyllä hieno kokemus Savonlinnassa semmoinen, kun mä sen synnytin Savonlinnassa. Teemun. Se on aika pieni. Minä ihmettelin, että minkä käärön ne tuo minulle. Se olikin se Teemu. Niin, kyllä. Oli niin. Sitten minä menin sairaalasta arvon mihin ensikotiin opettelemaan sitä Teemun hoitoa. Ei minun tarvinnut pitkään opetella, kun mä osasin ihan hyvin. Osasin hoitaa. Oli kiva hoitaakin sitä Teemua. Musta oli niin upea hoitaa. Hän käy lavahommissa. Niin, lavahommissa. Hän käy tuolla juna-asemalla lähellä siellä. Joo. Siellähän näkyy olevan niitä lavoja aika paljon. Niin. Ne näkyy tienlaajasta. Ne on tehneet. Joo, tykkään minä. Ison urakan tehneet. Niin meikä on lastenkodissa töissä. Ja siellä siivoon ja sen lakuaareja, pönttöjä ja sitten imuroin sen telkkarihuoneen. Käytävät ja kastelen kukkia ja
Siinä se päivä meneekin. Niin. Tuossakin yksi naapuri sanoi minulle, kun mie puistelin tuossa mattoja, että hän heittää sinut parvekkeelta alas. Mie niin pelästyin ja kauhistun, että onko se semmonen mies, joka heittää alas. Paiskas omaa oven kiinni, ei sille voinut sanoa mitään. Se oli niin kiukkunen. Ainut oli semmonen ilkeä. Haluaisin sanoa näille ihmisille, jotka ei vammaisia halua naapureiksi, että vammaiset on parhaimpia naapureita, mitä voi tulla. Koska meistä ei lähde paljon ääntä, me ei olla häiriöksi kellekään. Ja muutenkin me ollaan tosi kilttejä. Mä en tiedä, onko niillä joku ihmeen vammaisten ihmisten fobia. Et jos niillä on, niin kattokaa hei peiliinne. Me vammaiset ei olla hirveitä. En mä osaa sitä oikein erotella. Siis kyllä se on niinku mun mielestä junnannut koko ajan samassa tilassa, missä se on aina ollut. Ennakkoluulot on se yksi asia, mikä niinku enemmän tässä niinku rassaa kuin mikään muu. Toki niin siinä pitäisi yrittää ymmärtää, että se on ennakkoluulosta kyse. Mutta siinä niin loppuu aika lailla ymmärrys, jos joku sanoo päin naamaa, että mä en halua sua naapuriksi, kun sä oot tommonen. Todennäköisesti jollakin lailla pelkää erilaisuutta. Ne pelkää sitä lähinnä sen takia mun mielestä, kun ne ei ole kokenut sitä. Ne ei ole kokenut sitä aikaisemmin. Ihmisten pitäisi vaan niinku ottaa meidät normaali-ihmisinä vastaan. Vaikka meillä erilaisuutta onkin. Meitä on niin monta tässä maailmassa kuitenkin olemassa, että ne ei tule koskaan loppumaan. Se on ihan varmanakin, että vaikka kuinka haluttaisiin, niin se ei tule loppumaan ikinä. Että näitä ihmisiä tulee olemaan tässä maailmassa vielä monta vuotta. Me ainakin haaveilen venneestä, jos saisi rahaa kokkoon niin paljon. Minä olen haaveillut aina, että me saisin joskus omakotitaloon. Semmoisen hienon punaisesta ja valkoisesta tiilestä. Mulla on ollut aina lapsena semmoinen haave. Se on pantava lotto vetämään. Saisi joskus semmoisen omakotitalon, missä olisi omaa pihaa ja siinä omenoita ja kasvamassa ja marjoja vähän ja mansikkopensaita. Semmoinen. Niin. No ulkomaille. Ulkomaille. Asumaanko? Ei, no käymä. Mä haaveilen työpaikasta. Ja toivottavasti olisi joskus oma työ ja oma, että saisi tehdä töitä. Tämän koulutusta vastaavaa duunia, niin se olisi se prioriteetti nyt tässä vaiheessa. Ja ehkä tulevaisuudessa sitten sekin on toivomuksena, että joskus olisi oma auto, että se vapauttaisi sitä liikkumista vielä lisää. Että me voidaan hypätä autoon silloin, kun meitä huvittaa ja ajaa minne me halutaan. No mä toivoisin, että me oltaisiin 10 vuoden päästä saataisiin asua omassa kodissa niin, että siellä käy henkilökohtaiset avustajat. Mieluiten rivitalossa, Hyvinkäällä. Ja sitten, että meillä olisi koira. No mä toivon, että mä teen 10 vuoden kuluttua viittomakielen töitä. Mä toivon, että mulla on mies ja ainakin 2 lasta.
Mutta ei haittaa, jos mä oon sinkku vielä. Mutta toivottavasti perhekin olisi. Kyllä sitä apua saa, jos sitä tarvii. Ei sitä tarvitse hävetä kysyä. Ja se on niinku hienoa ihmisissä se, että jos sä kysyt, että voit sä auttaa. Esimerkiksi pitää kaupassa ovea tai pyytää jostakin korkealta jotain tavaraa, niin kyllä sä sen avun saat, jos sä osaat sen oikealla tavalla pyytää. Ja mun mielestä on hienoa joissakin ihmisissä se, että ne auttaa kyllä, jotta niin ei tarvitse tuolla matkoilla kun on, niin ei tarvitse olla pulassa.